Moi YouTube, se on David Svarjal tässä ja mä teen pitkästä aikaa tästä MV3 tämän kommentarin tai oikeastaan tää on ensimmäinen mun MV3-kommentari kai, jos en nyt väärin muista, mutta joo, mä en oo pelannut Xboxia pitkään aikaa. Tää on aika vanha peli, tää Matita, koska tää oli mun mielestä semmonen aika hyvä. Tää on yksi parhaimmista mitä mulla on ollut. Ja yksi biisi mulla tekee Dominationista ja tää on Demolitioni, mutta mä en jaksa oikein pelaa Xboxia tai mitään sellaista, nyt mulla on se kielto, mutta ihan sama mä oon silti Xboxilla. Mutta niin, mä en enää oo hirveästi Xboxilla, mä enemmän vietän aikaa koneella, mutta edelleen mä oon jonkun verran kuitenkin Xboxilla, nyt kun mä saatiin nää uudet kuulokkeet, tää headsetit nää, niin joo. Ja sitten mulla on myös sellaista asiaa, että Devs on kaatunut jo aikaa sitten. Mä en oo vaan jaksanut tehdä mitään introa tai backgroundia tai mitään muuta. Sanon itteeni edelleen Devs Varialiksi tai tollasta, mutta joo, mun se seuraava nimi tai sen, niin se on varmaan Devil's Modded, mä en tiedä mikä se on Xboxilla. Ja sitten niin, ja nyt ne, ketkä oli Devsis, ne perusti semmosen klanin kuin E7 ja en mä sinne jaksa mennä, sitä paitsi se muuten taas kaatuu, niin ennen kuin se tyyliä perustettiin. Mut mä en nyt varmaan mene mihinkään klaaniin, mä en ainakaan vielä, mä en jaksa. Mut niin. Sitten tää pelistä, niin tää peli, niin mä kuvasin tän joskus, milloin tää oli? Oliks tää joskus tossa joulukuussa taisi olla, tai joo, varmaan se on joulukuun siinä puolivälissä ehkä. Kun me vielä pelattiin paljon Demolitioni. Tässä tää mun eka Reaper. Tällä ekalla Reaperilla niin tässä mä ohjastelin ihan hyviä silleen. Niin. Ja tää toka Reaper minkä mä sain, niin se ei ollut niin hyvin. Tai sillä meni aika huonosti, koska yksi VA plantsi, niin sillä oli, se sai AC, tai se laittoi ACsta 30 samaan aikaan, niin että ei mitään hirveän hyvää siinä. Tai ei tullut paljon tappoja silloin, koska silloin oli se ilmassa. Ja se on vähän parempi. Mut joo, mulla muuten oli jotain toistakin asiaa vielä. Mä en vaan muista mitä asiaa mulla olisi ollut. Niin no siitä esimerkiksi, että mun kohta mulla ei enää Sony Vegasia ja sit mä oon käyttää After Effectsia, mutta mä en edelleenkään osaa käyttää sitä. Ja mun After Effects CS4 se, niin se ei taas niinku, että se, jos mä painan X, niin se jää semmonen, niinku, että mä suljen sen, niin siellä tulee semmonen helvetin järjestävä juttu. Ja sitten niinku aina tulee se ei vastaa, kun mä tallennan ja sitten mä voin renderoida tätä tällaista. Niin ja se on vittu kinkkinen mun mielestä, niin mä en haluaisikaan opetella käyttää sitä, enkä ehkä se CS5 saattaisi toimia, jos mä tietäisin miten se ladataan. Mut niin mä yritän saada sitä Sony Vegas Pro 1110 itselleni. Tää 9, mikä mulla on nyt ollut käytössä, kun mä oon tehnyt näitä OC8, niin mä en voinut laittaa Twixtoria sen takia, koska 9 ei oo. Niin. Ja sitten mulla oli vieläkin jotain asiaa. Mä en vaan muista mitä asiaa mulla olisi ollut. Mulla oli ihan helvetisti asiaa. Mä vaan muistan nyt en oikeastaan mitä. Ja se puhutaan tästä pelistä vaikka, että niin mä vedän tässä MP7 ja tää on Villagessa tämä tietenkin niin kuin näette. Ja sitten mä käytän tässä silenceria ja taitaa olla pelkkä silencer, mä en oo varma, että onko se Rapid Fire. Mutta Scavenger mulla on ainakin perkkeinä ja sit varmaan Quick Draw ja olisiko Dead Silence. Kaikki varmaan proona. Throwing Knife, Stun Grenade, Secondarin MP9, olisikohan Extended Max vai ilman mitään. Ja Killstreak Crevarden, niin kuin oot nähnyt, niin Predator, Attack Helicopter ja Reaperi. Ja niin, me johdetaan 1-0. Ja se on ihan helvetin epic se yksi kilkämi, se vika kilkämi, se on niin ei kun tässä kun roundit on 1-0, nyt tän roundin oliko se. Se tulee olla eeppinen se kilkämi. Ei vittu mä hajosin siinä. Mut joo.
Hitto kun muistais mitä asiaa mulla oli oikeesti. Mulla oli jotain tärkeää asiaa vielä. Mulla oli paljon asiaa. Mutta ihan sama, jos mä nyt muistan, niin saattaa tulla seuraavassa tässä. Mikä tämä on tämmöisessä update-video. Mulla on tullut 2 niitä update-videoita. Ensimmäinen oli Minecraftista. Ja mä en muista missä se toinen oli. Mutta ihan sama, sillä ei hirveästi merkitystä. Joo, ja mä lähestyn 100 subia ja sitten tulee yksi special video, minkä mä oon jo tehnyt, mutta mulle voi silti ehdottaa niitä, mitä tulisi special videoon. Koska mä en ole vielä varma, että laitaks mä sitä, mutta jos mä en saa yhtään mitään tai mikä on semmoista järkevää, niin sitten... Tai kaikki voi ehdottaa, mutta jos mä en saa nyt yhtään jotain järkevää, niin sitten mä laitan sen. Mut silti kannattaa ehdottaa kaikkea. Mut niinku just jos tarkoitetaan, että syö paskaa sun kädellä, kaivaa persettäs, niin sellaista ei oo järkevää. Joo, ja nämä uudet headsetit, mitkä mulla on, niin on Turtle Beach Air Force X41. Kilpikonan ranta korvavoima X41. No on ihan hyvät, niissä ne on langattomat ja sitten siinä on 7.1 se ihme Dolby Digital Surround ääni. Siis siinä on joku bass boost ja sitten jotain muut chaiba. Sitten tuli semmonen boksi mukana ja tää on semmonen laatikko, semmonen. Ja se on. Nyt tuli double kill Predatorilla. Mä sain mun ättäkin ja nyt mä en taas kämppii tänne vähäksi aikaa. Toi on se, joka tekee se eeppisen kilkä, mitä on jomppatsessa. Mut toi... Mä en kämppii tänne, koska mä halusin saada mun toisen Reaperin ensimmäistä kertaa, että tulee 2 näitä yli joku 8 tai yli 9 tai jotain sellaista niinku yhdessä pelissä 2 kappaletta. Mä oon kyllä saanut kerran 3 attack helikopterin, mut siinäkin tuli vain 1 Reaper. Ja sitten minkä takia mä käytän Reaperi on se, koska... No... Mä tykkään siitä aika paljon. Mun mielestä sitä on ihan ohjata. Se on paljon mun mielestä parempi kuin AC-130 tai silleen. Koska sitä voi ohjata niitä ohjuksia silleen jännästi ja sit se voi zoomata ja tälleen. Mä vaan tykkään siitä enemmän. Vaikka aika moni sanoo, että se on huono. Ja silleen mä oon sille niin vitu hyvä, niin mä tiedän, mä osaan kato. Ja sen takia se on mun mielestä just hauska. Ja mä oon varmaan saanut tyyli joku 100 Reaperia. Sairastavaa, kun niistä ei voi saada mitään titleä tai Reaperistä. Se olisi niin jees. Mä olisin varmaan saanut sen jo. Mut nyt mä otin mun... Tämän... Milloin se oli? En muista. Mut jo aika kauan aikaa sitten mä valtin mun 3. Prestige. Niin ne alkaa alusta aina ne jutut. Niin mä oon nyt saanut varmaan kuin 3 Reaperia vaan. Ja mä oon joku 30 levaneet. En oo jaksanut pelaa. Nyt tässä on tää epic killcam. Niin vitun läppä. Kaikki hajostus. Joo. Siinä oli yksi roundi. Ja nää kaikki on tässä mun... Me mentiin 6 lobbyllä pelaamaan tietenkin, koska ei ole mitään ideaa muuten. Ja nyt menee täällä jälkimmäinen Reaper menee huonosti, koska... Toi Plantsi laittoi Aasesta 30. Niin me ei tullut hirveästi tappaa, kun se varasti ne kaikki. Ja sit noi oli tuolla vuoren sisällä, niin... Se oli vielä se toinen este. Mut kyllä tälläkin pari tappoa tuli. Ja hitmarkkeja. Oikeesti, mikä se mun asia oli? Se oli jotain niin tärkeetä. No, en muista nyt, mutta ihan sama. Siinä meni se Reaperi. Ja sieltä on nyt random trovareita aina. Jos osuis, mutta mulla on kai tyyli osunut vaan kerran random, 2 vai 3 kertaa random trovari. Voisin tehdä muuten ose 14 siitä, kun mä siitä mun random trovarista oli Outpostissa First Blood. Oliko se Domination, tai eikö sekin taas ollut Demolition, en mä muista, ihan sama. Joo, ja sitten jos ihmettelin missä mun OC11, se oli tää copyrighted biisi siinä, niin mä poistin sen mun kanavalta, mutta se on edelleen mun entisellä kanavalla AFC Nation, eli mä en tiedä miksi mä laitoin sen sinne.
Mutta ihan sama. Siinä ei ääntä. Ja, mutta sit mä laitan siihen toista biisiä sen takia, koska sitten se ihme, ne valojen, kun siinä tulee semmonen ihme valoefekti juttu, niin se tulisi väärää aikaa, sitten intervention panos tulisi väärää aikaa ja niin. Se on sama klippi kuin se 12. Mutta niin. Sitten tää Wallahi, mä en tiedä mistä puhuis. Tuo oli tommonen 2 assist spree. Tossa ja tää on kestänyt jo 10 minuuttia 49 sekuntia. Joo, ja tää loppuu jo aika pian. Tässä on vielä 2,5 minuuttia aikaa. Tai joo. Joo, ja sitten tää tämä mitäköhän oikeesti mun asia oli, kun mä en yhtään muista. Niin. Ja nyt me plänättiin pommi ja tää oli kai se vika. Venatkaa hetki. Joo, ja nyt me voitetaan tossa ihan just. Perkele, ai vittu. Ai saatana. Ai helvetti. Mutsi tulee hakkaamaan golfmailalla. Ei tuo putteri, toi on kuule driveri. Ei jumalauta. No niin, menepäs pois. Lähden nukkumaan. Joo, ja sit siinä tuli final killi Dev Stylilta. Semtexkö toi? Semtexillä tuli final killi. Ja nyt mun mutsi lähtee pois. Ja tykätkää, tai niin, ja sitten saattaa tulla update video 3, kun mä muistan, mutta tykätkää, kommentoikaa ja subatkaa ja niin. Ei edes kai mitään muuta. Ja se on moi.